Grillitopu. Ja se on Grillitopu, morjesta. On se. Siellä on kevät aurinko ja täällä on kevät tuota tullut ja täällä on tullut myös Raikki, vanha kyllä. Morjesta. Me ollaan täällä Raikin kanssa ottamassa. No ihan helvetimuisesti. Mitäs sä oot muuten tehnyt tässä kohtaa tänään? No joo, no joo, puoli pullaa rammiin puolestunnes. Moi. Kuka tänne on? Ei oo. Mikä tää on? Ei oo totta. Kuka on? Yritetään arvata. Tää on... Grillitopu. On se. Grillitopu. Laitetaan tilaukseen. Mikä äijä tää on? No se on Grillitopu Marissa. No mikä se on tilanne? Tuli kattoo mikä täällä on niinku tilanne. Pakkohan tää mykkyrä nähdä ja tietysti karhuportteri ekan. Totta kai. Mikäs tää on tullut muuten tänne? Ai siihen tuli tommonen brisketin palane. Tommonen snadi. Ajateltiin tehdä vähän opettaa poikia rillaa. Mut nyt nää upea spektaakkeli. Tässä kerros vähän näistä jotain. Ah, special pihvit. On, kato. Tony's Big Money. Pekon ja possun ulkopilettä. Murattaa läpi, ei raiskaa. Mutta Rike pääsee grillaamaan nämä. Joo, oi jumalauta. Ja eikö tuo aina paras muovin Rike kanssa? Suoraan. Kyllä. Se on vähän niin suu viiki. Rike. Täällä onkin jo 250 raatia. Rommia. Miltä on tuolla mykkyrämajassa? Ihan helvetin siistiä. Siinä on Jaakko Kola, se on ihan hyvä tuote, mutta se kaipaisi ihan selvästi jotain. Se kaipaa Grillitopun otetta. Onko sulla mitään ideaa? Limevetke kärki. Oisko kärki? Mikä se oli? Limevetke kärki. Ai vitsi. Sopiiko muuten Jaakko Kola kärki suola? Kyllä mä voisin itse asiassa, se voisi olla aika hyvä. Näällä on tämmönen setti. Patikko, tulos. Täällä on isoimman leikkuulaan. Pienimmän. Joo. Ei ollut muita vapaana. Ei mitään, tää on ihan. Mä ajattelin, että toi laimi on sen verran laimeen kokoinen, että... On just tommonen oikein hyvä ryppäinen. Katsotaan, nyt lähtee sormet. Päädyt pois. Eli miten se oli? Miten niille päädyille tapahtui? Ne lähtee bort. Oho, se tuli jo ruotsiksi muutenkin. Ei se auta mikään. On melkein odottanut koko päivän jotain. Ja sitten tehdään ihan varovasti. Tää oli yllättävän hyvä veitsi. Mikäs tää oli? Fiskars. Se on Fiskarsin panimolta tullut. Tuosta tulee. Lime wedge. Muistakaa, kun teette lime wedgeä. Niin... Ja mihin se sit laitetaan se limevetke? No, jack hole. Mut ei sentään kyytiin. Tosta. Kato, meni sinne. Eikö kyytiin ehdot? No niin. Oi vittu kyytiin tien. Niin. Ja sit lime voi jättää tuo. Ja Rike ei paljon, kiinnosta, kunhan se vaan saa rommia. Ja ihan sama aika kolakin pois sieltä. Lähetäänkö? Tosta lähetään. Sama aika. Mihin se menee? Oi. Kyytiin meni. Mut katsotaan, nousko Jaakon arvo. Otetaan tästä tämmönen Jaakon arvon nousupätkä. Helvetti, munkin tarvii tehdä sit joku. Mut sulla on sit rommi, mut oisko Jaakko kärki? Kato mikä tuolla pöydällä. Tehdäänkö Jaakosta? Oisko? Jos en kyllä tehnyt pitkä vähän koita varovasti. Ai saa. Lime keytiin. Lime keytiin. Kaksi. Meillä on täällä tää. Totta, siellä on törkeet sen. Sokasolapullo. No niitäkin on nyt reilusti. Otetaanko tuossa nyt sit? Ai että. Paljon rakehtaa laittaa? Täydet. No, täydet. Oho. Vähän niin siellä laitat vähän tommosen vajaamman. Toi mä en tiedä. Meikä taita Raikillakin on jo topopaita, mutta sehän onkin saman värinen vaan. Mitä se topopaita hoitaa nyt päin? Mitä? Topopaita? No, tän kysymyksen minä olen aina halunnut kysyä. Siis jokaisessa ihmisessä periaatteessa voi olla omanlainen pieni grillitopo. Mutta siinä on yksi ainut oikein. Miltä tuntuu olla grillitopo, morjesta? No en mä, se on aika lailla voittaja. Mitä sä oot voittanut? Mestaruuden. Ai että, missä asiassa? Grillitopoudessa. Totta kai. Otaks kato, kun ollaan Riken kanssa vierekkäin, katsokko? On siinä kyllä. On se kyllä kova. Ajattelin, että siinä on isompikin mies, mutta mies Riken vähän alemmasta. No niin, nyt on hyvän näköisetti. Joo, noin se menee. Siinä on kyllä kaksi täyttä mestari. Oho. Heillä on muna vielä kuumana täällä. Hei, tarvii ne loput matkaa. Katso, siellä on kyösti ja Raikki laittaa ne suoraan suoleen. Mutta munas on tilaa, niin mitä olen täällä, tai mitä mestari alkaa? Nyt me ruvetaan tekemään tuota brisua tossa, katsotaan se. Miten siellä lähtisit kuvailemaan, että brisun koko, olisiko se sellainen Raikille hyvä iltapala huomiselle illalla? Sommoinen 3 kiloa, niin kyllä se menee. Köykäinen. Iso mies, jaksaa se. Näin on. Siinä se on. On se kyllä. Se on nyt tossa ollut huoneenlämmössä ja... Se on vieläkin vähän viileä, mutta... Mutta onhan kyllä topokin on cool. Se on cool.
Ei sulla olisi mitään heittää tähän väliin kärkeä. Me tehdään, mikä kärki me laitetaan? Laitetaan kärki. Mikäs tää on? Maustekärki. Onko kärki? On maustekärki. Laitetaanko suoraan muovin päälle? Eikö? Eikö? Meidän tarvitsisi hei saada täältä jotenkin pois. Mihin? Miten se pitää laittaa? Alustaa johonkin. Meikä hakee anustan. Anusta. Mä en katso. Kato lähtee muuten varovasti. Sieltä tuli kärkinauha esiin. Se on napakka kärki. Oh. Siis tämähän on paljon paksumpaa folioa kuin mun talous on peltikatto. Niinhän näissä on. Ei oo totta taas. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Nyt katsotaan. Tossa on vissiin se leikkuureunakin ehkä, jos en ole ihan varma. Oh. Taitaa olla muuten tässä päällä, kun katsoo tuon jälkeen. No niin, sit me laitetaan toi tohon. Meillä oli jossain hyvä veitsi tähän. Siellä on ihan viimeisen päälle veitsi. Fish course. Tää on veitsiläisestä linkkuveitsestä tehty. Niin joo, ja se on hyvä. Sit otetaan toi tosta auki. Ui. On se mestä. Pisketty pöytää. Otetaan se. On rajuhoja. Ei mitään, tehdään silti. Onhan se nyt, kato. Oh. Näyttää ihan Riken kannikalle. Tavallaan. No on siin pieni tommonen. Onko? Oh. Vää. No ei mitään. Sitten suolataan Riken kannikka. Onko tossa varo vai suola? Siinä on siis ihan semmonen kärki. Peruskärki. Perus on kärki. On tää muuten tahmat. Oh. Helvetin iso. Oh. Siis toi on muuten tosi pieni. Sitten me vaan ruvetaan tosta painaa. No onko toi sellainen tunti munassa se on siinä? Ei se ihan. Katsotaan. Olisiko joku... Me lähdetään vuorokautta hakemaan tässä. Vuorokautta me lähdetään... Ai niin, täällä on... Oliko tää pieni rosmariini? Sellainen ujo. Tuoksusta vois päätellä, että on sellainen pieni. Olla. Ellei se ollut sellainen flaattus mikä... Se flaattus, katsotaan. Se on myös sellainen rosmariinimainen. Niin, totta. Ootko muuten koskaan aikaisemmin painanut briskettiä Kuusankoskella? En oo kyllä, enkä oo käynyt koko Kuusankoskella ikinä. Minkä vain mielikuva sulla on jäänyt jo Kuusankoskesta ja Mykkyrämajan? Helvetin hieno, siis täällähän on toi, mä en tiennyt toi Panaman kanava on täällä Kuusankoskella. Se on Panaman kanava, on Kuusankoskella. Se oli niinku yllätti täysin. Oh. Mä luulen, että se on tuolla etelämmässä. Oh. Ei mitään, tätä saa laittaa ihan tällä. Joku ei tiennyt, niin siis toi on toi Kimolan kanavan kautta mestari. Siitä tuli Panaman kanava, niin. Koska siellä on käytössä Panama. Niin. Veneilemässä. Panaman kanava. Niin. Panemman kanavassa. On se kyllä, on se liha. On se lisä. Tää on kyllä aika järeä. Tää on, saattaa olla vähän yli 3. Mut kai toi vähän kutistuu tuon rillates. Ottaa se pieni, se on 10-15 pinnaa semmoinen normi. On se melkoinen jyötä. Se olisi aika lainu siinä. Oh. No niin, se on valmis. Hei, muuta kuin aletaan syömään. No, yes! Siinä. Rillirike murjesta. Moro! Oliks tässä jossain tota lunt? Lunt? Tuolla. Siellä on tosi, puhasta lunt. Se on lunt. No sootana, täällä on munan kuumana. Mitä meidän pitää nyt tehdä? Avataan muna. Nyt tehdään tämmönen niinku setuppi tolle prisulle. Mut ei settu. Ei. Mikä se on? Sä käytät sellaista itseä? Muhjusettu. Sihjumut. Tosi nyt aika kylmä toi. No on tosi kylmä. Otetaan tosta tommonen kalu itse. What the? Voisi jaloista. Sinun munasi on tosi kylmä. Moi. Lisätäänkö hiiliä? No hei, varovainen. Juu, kärkiviili. Kärkiviili. Tossa on. Paljon laittaa. Aika on vaan löytä. Tosi kärki. Laita. Noraavasti. Vielä. Hop. Nyt. Joo. Hoppi. On hyvä. Miten se savu? Ai niin, se omppusavu. Otetaan se omppusavu. Otetaan nopea omppusavu. Kaikki sauna. Saat siellä sen savu sinne. Laitetaan se savu sinne. Hieno. Ei mitään, mä tuotan isompoa ja ei siellä ole ritillä vielä. Ei, laitetaan ensin. Auttaa. Voihan se heittää, että on hiilille. No se on itse asiassa, voi tehdä sillä lailla. Teisä. Tänään ei lähdetä. Laitaanko tää? Kato törkeä, että tosta on loihinut pala tosta. No toi nyt on vielä, ei se ole paha. Mikä tosta? Mut oli uutena jo tollanen. Ai niin, kai sä sait uuden. Pyydän. Ok. Ei tarvi. Tää toimii. Laitetaan ritillä vielä päälle. Jos. Pitää siellä laittaa pikku. Mä en täysin seitin ollut folio siihen. Niin. Tässä on just tää, kato aina pitää katsoa tää, että menee tää rilli kiinni. Meni. Joo, siinä on näköjään, toi pieni. Nyt sillä ei enää väliä, kun se laitetaan sinne alueen. Niin tarvii taas lukea. Tämä on lämmin ritillä. Ei. Se äsken jäähty tuossa vähän.
Täytyy vähän raapia sitä kakkaa tästä pois. Kakaraapia vai? Roger. Roger that. Oho. Let's go. Sinne meni rasvat pemarin päälle. Oi, oi, oi. Pemarin arvo nousi taas. Se nousi kyllä. Tuosta meneekö siinä? Ja meneekin. Onhan tää. Sieltä tulee. Joo, poika saunoo. Ai vittu, se on iso. Ei mitään lyö tohon vaan. Se voi tosta tulla pyöräyttäen. Ja on. Ei saakeli mikä lyö. Helvetti, katsotaan. Oh! On muuten jööti. Siis. Onko toi Jörgistä? Joo, mä en siinä. Tarviiko sit mittari laittaa? No. Tarviiko välttämättä. Katsotaan jossain kohtaa taas. Mennään aikaa. Ja sinne menee. Poitetaan munaa tästä edes, kun se on munan miehiä. Mä siirsin ritille, ei tapahdu mitään. Poitetaan munaa vähän. Ritillä siirty, joten... Onko hyvä omena kärki? Suoraan naamaa kärki. Eikä me kiinni. Eikö, menihän se kiinni. Eikö, mä siirsin kato. Mä sussin. No sehän meni äsken kiinni. Mikäs se? Joo, mä sössin. Se, kato. Se liikahti ton. Ja ei, meni se melkein. Menikö se? Minä näen, toi on niin sensitiivistä hommaa. Että meneekö se? Toi muna. Se on, kato, ei. Meneekö mun muna kiinni vai eikö mun muna kiinni? Se saattoi heilahtaa vähän niinku. Kato. On. Ei mennyt. Ei mennyt. Nyt se on täällä. Voi jumalauta. No menihän se kiinni. Yes, meni muna kiinni. Yes. On ihan käsittämättömän omena kärki savu siis. Kato nyt perkele tulee. Ja odotellaan semmonen. Paljon odotellaan. Mitä veikkaisit? 14 tuntia. Mä sanoin siis 12. Onko se sellaisia nopeita? Vartti vaille. Ei paha. Vartti vaille. Vartti vaille 12. Eikö tää vartti vaille valmis? Oh. Ei paha. Moi. Fuck it. Moi. Täällä näyttäisi melkein silleen, että täällä on enemmänkin näitä grillitopoja, mutta vaikka jokaisessa voi periaatteessa olla pieni topo, on vain yksi ainoa. Grillitopo, morjes. Voiko Rike sun mielestä olla... Kuinka monta aitoa grillitopo? Uluksi. Yksi ainoa. Onko se, onko se siinä? Ei ole, se on tossa. Se on grillitopo, morjes. Morjesta. Mitä tänään mielessä? Tänään mykkyrimajassa koetetaan panna. Otsa. Koetan ottaa kosken korvaa. Jota, mikä sieltä lähti? Mutta otetaankin vaan mustana se. Tuossa koetan, on kaikista niin, tärkeintä käden heiluttelu. Sehän on, siis ei sitä voi tehdä muuta. Ei sit voi. Koetan kohdata. Ottaa poskeen. Kosken korvaa. Ai että, sieltä se lähti. Hienoa, että äijä on paikalla. Siis täällä, kiitos, että pääsin paikalle. Ei kun kiitos, että tulit tänne. Tietysti sinun piti kyllä houkutella aika pitkään tänne vähän lahjoakin siitä. Se on kyllä mutta... hyvät lahjonnet. On. On se mestari. Mä alle tonni yleensä vähän näin. Niin. Joo. Mut kahdella lähit. Kahdella lähin. Mut on kyllä karu sellainen, että tänne mykkyrämajalle ja grillikatokseen. Siis niin täällä on... Täällä on mestari itse. Tää Jonneta ei ole moottoripolkupyörän. Tarvii sanoa, että tää oli kyllä yllättävän kuitenkin, niin kuin muutkin sanoo, niin vähän pienempi kuin tää kuvissa. No mut se on, kato sellainen kuva, että valehteli. Mulla on ollut aika aina pieni aina. Että mulla on kanssa aika sama pieni kuvissa, että kuva valehtelee. Nythän sulla on noin rillit kuvissa. Niin no, ja sekin on myös iso. Jos sitä riviä katsoo, niin kyllä sieltä se erottuu. Voi mitä Rike. Varovainen savu nousi. Varovainen ananas tosta vielä. Oho. Mikä täällä? Jumaliste, mikä? Mikä se oli? Helvetin hyvä brisketti. Jos sun pitää sen hyvyyttä arvioida asteikolla 1-10, niin... Tällä hetkellä se on 10. Myöhemmin se on pimppi. Sieltä se taas lähti. Ei sen. Ja siinä on lähinkova Riken korvasta. Se on komea. Se on kyllä siisti. Oh. Mitä nämä äijät on nyt taas lähtenyt keksimään? Täällä on grillitopo. Morjesta. Ostin uuden 330 tossa niin köhönespäivän äksiin ja taisi olla Riken vanha. Kato, se mahtui sinne sisälle. Sinne siellä koelaudassa. Koelaudassa. Siitä. Niin siihen sai. Kato, kun tulee tollaan elektronisesti. Ei saa. Tää haisee ihan Ruotsin laivalle.
Ruotsin laivaa tuolla. Että mikä se haju on näin? Ja tää on itse asiassa penkki on just mulle hyvä. No niin. Ollaan me puoliksi samankokoisia. Munaosastolta. Tää ei ollut kuin 20 tonnia. Hyvä ostos mun mielestä. Joo, totta. Mie en oo huomannu ennen tällaista tarraa. Onks tää ihan uus? Oh. Voi vittu. Mutta siinä. Tässä on semmonen virhe. Niin näkyy olevan. Että mun piti laittaa. Tässä on iso virhe. Mulla tuli tuota... Mulla tuli tarra, että member ptfc.fi. Mites tää niin member? Se ei, niin se ei irronu ihan niin, mulla tuli memeber. Memeber. Sä et oo vielä jäseniä. Niin mun täytyy vähän fiksata sitä. Illalla topo löylyissä. Se on topo löylyissä. Tuota, oli tuossa joku pari viikkoa sitten tästä, no sille jo väli tietysti tää video on joskus julkaistu. Mutta oli kuitenkin tilanne, että oltiin Raikin kanssa tässä Mykkyrämajassa, eli missä nyt ollaan. Ja Raikki on tuolla. Ja meillä oli langan päässä, eli puhelimessa, niin grillitopo, morjesta. Ja Rike, pitkä mies tuossa, jöpötopoa pitempi mies, niin joi erästä virvotusjuomaa täällä. Ja grillitopo sanoi, että hei, sit kun äijä on räntsil, pitää säästää siivut. Niin. Ai mihin pitää säästää? Missä se on se siivu? Mä en muistakaan siitäkään niin. Siivua. Siellä lupasit, että grillitopolle pienet. No, otetaanko sä tuossa laadukkaat salmanon luet, että... Muistat erikeitä settiä ollenkaan? Ei vittu muista. Siellä pidättäydyt juomasta sit juomaan, että jää topolle siivut. No. Tuollahan se pullo on. Aaaa, mitä? Siellä laitoit sen sinne, että topolle jää siivut siitä. Hei, tässä on mun lahja sulle. Puoliksi juotu, kun puolet on rikki. Sanoin, että jumalauta, että... Hyvä lahja. Siinä se on. Se on semmoinen niinku 0,2... On se nelosen. On se neljäsen. Mutta tosta on kuitenkin niin puolet on tota kyseistä juomaa ja puolet on Raikin kuolaan, kun se on juonut tuota. Silleen, että sieltä aina välillä purskahtelee. Tuolla on sitä Raikin kulliakin maistettu, niin sinne. Ei se enää vähän. Kuola ei vaikuta. Mutta aika nätin näköinen pullo itse asiassa. Tää on XO... Siis toi on just sellainen, että se houkuttaa istumaan siihen. Onks tää Weisswein? Oh. Siis... Brändiä. Niin. Brändäjä. Onko sun mitään lasi touhuu? No siinä on lasi sul kädessä just. Ei mut tää. Ei kun lasipullo. Jaa suoraan vai? No onks täällä ennen tarvittu lase johonkin? No. Hän grillitopu morjesta. Pahat henget pois. Ja hyvät tilalle. Okei, tässä oli tämmönen Weisswein. Mä niinku tämmönen kiikku. Kinopaakku. Joo, on panokiikku. Moi. Moi. Rohkee. Oli tommonen konumainen, mut hieman pehmeä. Sanotaan, että... hetkinen, paljon tässä oli... Tää oli aika siis... Aika kiva. Tuusentaks. Oh. On, tuusentaks. Ai vitsiläin, tää on kyllä tää... Kevät on mahtavaa aikaa täällä. Luonto alkaa heräilee, linnut laulavat puissa ja... Lumet sulavat. Kaikenlaisia luontoääniä kuuluu täällä. On tää komeeta. Jaha, mikäs täällä? Joo, morjesta, grillitopo, moro. Meillä on täällä ehkä luonto heräilee. Mitä mieltä sä oot näistä puista? Siis näistä puista? Niin, näistä puista. Onks nää kuivia? No, syksyllä pantu. Jumalauta, kun on niin nättiä nippua, että... Eikö se ole aika nättiä nippua? Oikein niin hävettää itselle, että miksi mä en tee samanlaista nippua. Entäs te? Oh. Oliko hyvä pissa? Oli. Siis mitä mieltä sä oot keväästä? Siis, tää on siis kuusaan just, keväästä, just, kato. Just parasta aika. Mä en tiedä, miten tää onnistuu tää viikonloppu tämmöseen, että tulee... Niin kuin, ihan täydellä. Siis kesä herää. Luonto herää. Ja topo vittu, nukkuu. Kato, topo herää. Sammu. Topo sammuu, luonto herää. Ja tää on Rike sammuu, vittu. Kattokaa tätä jumalauta luontoa. Tää on nyt 24H valosta aikaa ja vitun siistiä. Ja sit tuolla on tuo muoviputken pätkä tuolla. Se on tärkeä. Oh. Se on tärkeä. Mut on
ollaan aika lailla semmosella niinku... No on tää parempi kuin marraskuun. Positiivisella, positiivisella vitun asia. Kato kun on nopea, nopea oppeli tuolla. Näkyykö se? Ei näy, se on niin nopea. Se vilahti. On se, on se, on se. On se vihaset. Oh. Vihaset kukki. Oh. Morjesta. Morjesta. On joo. Se. Mennään katsomaan mikä on. Ah, mikä, oh, mikä siellä on? Ah, raikki. Astu sisään. Astu sisse. Katsotaan toi. Grillin sisältö, eli sillin sisältö. Vähän valoa päällä, hyvä. Nyt meillä on semmonen Markku 50... Oi jumalauta, se on ottanut. Tää on niinku tämmönen saatana r***. Älä kuva sano sitä. En, en saa. Sanot siihen. Mutta noin, niin... Joo. Eli tota, me... Siellä on pieni. Otetaan vähän tuohon ja ihan vaan tommonen... Se on tarkka. Vitun toimii tarkasti. Ai entä. Statin toimii virkasti. Karun möykkä kuuluu. Huo. Katsokko, onko se vihjeä, kun siellä niin möykkää? No onko. Ja perkele. Elää möykkässä lennä. Katsotaan, onko se rike. Me tarvitaan paukku tästä. Onko se, on se rike? On se rike. Oh, on se rike, kun möykkää tällä. Onko se rike, kun möykkää tällä? Mikä sinne möykytyttää? Niin, möykytyttää, möykytyttää. Mihin mä laitan sen lasi? Mikä se muuten laitas? Ei, tuo löytyy. Löytyy. Folion vieressä. Folion vieressä. Jaa, folion vieressä tähän se löytyy. Joo, se on folion vieressä. Varovainen folio. Siinä se oli ennen kustani. Jätin sen kuin enestä. Mikäs tää on muuten, tää on pauku? Joo, tää tulee olemaan. Katoppas tää tarkka. Tää on niinku nopea. Täällä löytyy nekritarommia. Sitä laitetaan tämmönen. Eli tää on tumma ilmeisesti. Oho, joo, tuo on... nyt tuli vähän ohkonen. Nyt tuli muuten ohkonen. Rohkee. Rohkee, rohkee rommi. Sitten pieni kola siihen tolleen. Ja nyt mennään väriks. Oho. Värikola. Nyt puhutaan väristä. Jaakko Rivälä. Ja siellä on Jaakko-kola. Jaakko-kola löytyy tuolta pöydän nurkalta. Tää saa vähän tahmeen miehenkin perkele. Oh. Siinä oli jotain paskaa. Ah, mitä kakkaa tänään syötäisiin? Joo, mitäs tänään tehtäisiin? Vähän parempi laatusta muuta kuin tällä toisella kaverilla. Niin, niinpä. Mä voin mennä kyykkyyn sieltä rinnasta. Rikellä on nyt joku paukuttaa. Angsti päällä. Mikä tää nyt lentää? Hans. Täällä? Hei, nyt laitetaan hanskaa päähän laisinkaan. Mitä Rike paukuttaa? Grillitopu, morjesta. Joo, joo, morjesta. Missä on mun lippis? Se laitettiin sivuun. Rauhoitu. Sen takia just ettei se lentele tähän pöydälle, mitä on tapahtunut jo 3 kertaa. Joo, minulle sanottiin, että mun hiustyyli on itänaapurista. Niinhän se on. Love you bro. Täällä ollaan. Ja ehkä vielä hengissä huomiseen asti. En tiedä vielä. Mitäs karvanaamuja täällä on, Mr. Jack? Olisiko se niinku runoa vai... Puhutaanko runosta vai räpistä? No ihan... Kumman sä haluat? Sä voit heittää myös mulle mikin siinä jossain... Räppi. Niin. Niin otetaan 2 sanaa siihen. Otetaan siihen tota 2 semmoista vaikeata sanaa, mitä Rike pystyisi heittää runolla tai räpillä. Ne. Ja tota, toinen on tota... Kaasusytytin. Joo. Ja toinen on... Jakoavain. Kaasusytytin jakoavain. Ja lähtee pistämään tästä. Let's go. Jakoavaimella. Kaasusytintä, eli sä sytyttää, mutta ei sit vittu mitään tuu. Se oli ytimekäs, se oli ytimekäs. Mitä se niinku? Se oli hyvä. Vähän lyhyt, mut siinä oli sanoma. Siinä oli koko tarina, siitä ei vaan tullut mitään siitä. Se oli siinä. Se oli hyvä. Mitä ei tullut. It's good. Se tuli täydellä.
Mutta ei siitä vaan tullut mitään välttämättä. Ei se vaan onnistu jakko avaimeen se sytyttäminen. Siinä oli aiheesta tommonen otanta. Ei se, joo, ei joskus, se joskus tää menee naurun puolelle, mutta nyt meni perhana kun ei pystyni. Se oli kova. Okei, okay, no. Otetaan uudet helpommat samat. Sanat. Sama. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Pöytä ja pistorasia. Go. Pöydässä on reikiä. Pistorasiassa on myös reikiä. Minä haluan pöytään pistorasiaan reikiä. Minä haluan... Ei saatana! Oliko se pistorasia, no niin, jossa oli reikiä? Reikä. Pöytä, missä oli pistorasia. Sisällä. Mitä helvettiä? Juu, siinä oli reikiä pistorasiassa. Kesävässä heikko. Pistorasia, sä kesävässä hehkut. Pistorasiassa. Annelissa hehkut. Pistorasia. En mitenkään voi musta sua halaa. Pistorasia. Vedetkö sua mua salaa? Niin. Pistorasia. Saat aina parhain pistorasia. Tulitko niin varhain? Voi pistorasia, pistorasia, pistorasia. Niin vitsi. Semmonen tähän väliin tuli vielä. Sieltä tuli. Ja ja Rikelle. Moi. Ei oo totta taas. Mitä tapahtuu? Mikä sieltä tulee? Mikä? Kato. Ei vittu toi yleensä antunut. Tää on grillitopomori. Osu, jaa grillitopomori. Sitä tässä on osuko? Tekemässä. Nyt ollaan tekemässä pitkettiä. Lapsi. Ei mikäs vielä. Meillä on munan tila? Ei vielä. Ei. On munan tila. Katsotaas. Onko paljon? Siirtomuna. Siirtolohkare. Oh, on. Mitä näyttää toi? Mitä tää näyttää? Tosta lähtee. Tosta. 3 minuuttia jäljellä. Sisäinen 73. Tää on muuten nyt. Grillitopu. Se on... Folio. Foliosetti. Foliosetti. Nyt on foliosetti. Onko meillä folioa? On. Meillä hyvä folioa. Ja helvetin hyvä paistotila. Kuselle ja foliosetti. No. Meidän se pissata sinne folioon. Joo. Okei, me ollaan tekemässä tätä räppisettiä. Oh. Ja katsotaan tää. On tää nyt. Törkeen näköinen. Täällä on tää. Hetkinen tää. Kertotaan. Tossa katsotaan. Oi. Se on näy. Poista lämmöstä. 74. Poista lämmöstä. Okei. Nyt tehdään iso setti. Oot se hajun poistaja. Joo, on. Otetaan tuosta vähän niinku... Siipperiä siihen. Onks tää Butcher's Folio? Joo, Butcher's Folio, koska saatiin hyvä Butcher's Folio tuohon. Ja otetaan siellä kaksi kertaa noin. Ja otetaan se poikittain. Pitäis ottaa toi poika tuolta. Yes, what's up? Pidään varovaisella. Ne se olis tultakaan. On siellä pieni. On siellä on aina. Nyt se menee muuten lattialle seuraavaksi. Näyttää. On muuten aika. Kato. Oh. Nyt ollaan siinä. Ollaan siinä varttiin vaille vaiheessa. Oh. Eli siis. Tämähän ei ole vielä valmis. Ei, se olisi puoli valmis. Nyt me ollaan niinku vedetty käteen. Joo, sellainen hyvä. Ja sitten se vitun 3-tuntinen on tässä nyt.
10 tuntia enää jäljellä. Enää. Niin. Eli se on niinku varttii vaille. Ja luulen, että sillä varo vain pieni folio tarvitaan vielä. Täällä on hyvä folio onneksi tehty. Oh. Niin sä oot ite tehnyt tää folio. Mm-hmm. Siellä on alumiinivalimossa. Mut kato, irvistää. Joo, ei se ole väli. Ei, se ei. Se on väli semmonen hengitys. Hengitysirvistys. Oh. Ja tuota, se oli jossain kohtaa, missä se oli tossa. Onpa hyvä tuoksu sieltä. Mhm. I fucking know it. Nyt tää pitäisi nostaa tohon. Onko lämmin? Ilman lämmintä käsit. Mutta on mulla sepän kädet. Oh. Mulla on sepän kädet. Kato. Ja siitä lähtee. Ja siitä lähtee. Ja sitten. On se hienoa, kun mestari käsittelee. Nyt lähdetään sitten tähän jälkipolttoon. Eli tää pitäisi natuttaa siihen 90-92 asteeseen isolla suurleon munalla. Mut kokeile jo suurleon munaa, niin on se kyllä. On se kyllä kuuma muna. Se on kuuma muna. Huomaa. On siinä kyllä pieni pintalämpö. Siinä on pieni pintalämpö. Mä jännittää niinku, että tuleeko, mitäs pitäisikö olla täällä, niin kun, jos vielä otetaan uudestaan, niin... No otetaan pienet. Hmm. On kyllä, on. Onko siinä muna on kuumana? On. Joo, että tarvii katsoa tää uudestaan, niin toi... No otetaan pienet. Hmm. On kyllä, on. Onko siinä muna on kuumana? On. Ehdottomasti jatkoon. Oh. Sanoisin jatkoon. Niin sanoisin kans, että seuraavaksi olisi kyllä sellainen koko banger. Mä en tarvitsisi ottaa, joo. Jonkun näköinen viina, koska tää nyt alkaa olla tämmöstä niinku pyöritä. Helvetin hyvä, että nää on valot. Oh. Haa, mut se et oo vielä tutustunut. Täällä on tämmönen nappula. Otetaan tuost, sit otetaan tuost. Sitten on muuten. Katso, suttu muhju. Ja kato. Ei tapa oo mitään. Tosta. Vittu, tost, mä oon vaskattu. Tost. Helvetin paska. Kato, kun alkaa syttyä. Joo. Kato pöydän alla. Joo, koska palo. Ai, pöydän alla. Ei vittu. Mä oon täynyt vittu. Nyt on hyvä. Oh. Kato. Kärkilasi. Sieltä lähdet, sieltä stauttimiehiä. Kato, sieltä tulee. Otappa siitä. Miten se maistuu? Siinä on kärkellinen. Kysymys on tästä, että se on pyöräyttänyt ja lasketaan ensin tuolta. Se on pöhjällä tuota. Paljon siinä on muuten prossu? Siinä on prossu. Paljon siinä on? En nähnyt. Mut arvioi. Maun perusteella. Ois 8. 8. Kasilla lähdetään. Oota. Hajusta on 8. On. 10.5. Pros. Joo. Onko hyvä? On. Aivan saatana hieno suklaa. Tää on 12.5. Noni. 10.5 oli heti heitto. 8 hajuista 10. Sen huomaa heti, että tässä on niinku, tässä on todella kärkäs tausto. Ja ai saatana. Erittäin alkoholinen, kärkäs, pikku, siis suklaa tulee. Mites koukos, löytyykö? En löydä kyllä yhtään koukosta. Oota, siis pitikö tässä olla koukosta? Se on koko banger. Koko kyllä siellä on pieni seitin ollut koukos. Joukos. No nyt kun sanot. On siellä, siis on.
On, mutta ei... Ei tuu silmille. En olisi ikinä huomannut. En ikinä olisi huomannut kookos kärkeä. Siis vittu... Tän pitää olla... Kookos ei oo mikään niinku paras setti. Hyvä rikä. Jousto on hyvä. No, mä antaisin tälle semmosen niinku... tummasta oluesta, niin helvetin hyvä tumma olut. 7.7. Ehkä. Vittu topoon äijä. On se äijä kyllä. On se. Siis se on niinku ihan uskomaton äijä. Se tulee tänne niinku alfana. Joo, ja anta alfana. Ole hurjaa. Hurjaa, nyt on hurjaa. Onks tässä nää sun salkut? Tossa toi... Grillitopu. Onks siellä tyhjä salkku alla? Tää on tää... Tää on läppäsalkku. Tää on luultavasti tää nyt... Perkeleen hyvä... Salkku. Niin. On hyvä salkku. Joo, hyvä salkku. On siis musta salkku. Meillä on täällä tota... Toi. Mitäs näyttää muna? Kato, 95 sisällä. 95 hyvä. 95 hyvä. Ja tuosta. Ja saattaisi olla aika semmoinen niinku nappasen hyvä. Toi brisketti. No se on niin kylmä jo. Ei se oo, kun se on. Eikö se oo? Se on täysin lämmin. Onko se täysin lämmin vielä? Se on, kokeile. Otas me kokeilemaan. Ota siitä vaan. No ei se kyllä yhtään lämmin. Ei voi ottaa tosta. Ai tosta. No ei se kyllä siitäkään enää yhtään lämmin. Polttaa sormi. No ei polta kyllä ollenkaan sormiin. No kyllä se polttaa sormi. Ja abort. Okei, niin. Ai vittu. Ota sieltä. Ah, tuolta. Kyllä polttaa sormista. No ei kyllä yhtään polttaa. No mut laitetaan. Joo, mut se... Se on lämmin. Joo, osa porukasta ei ymmärrä. On saatanan kuuma. Siinä on valmis. Mut tämä, niin tää pitää olla nyt tota... Se on pikkusuolainen. Joo, siis tää pitää olla nyt... 4-5 tuntia. Onnistuu. Vetäytymistä. Ja me nukutaan se aika. Niin. Käteen. Ei me nukuta. Ei me ryypätä. Joo, ryypätä vaan. Kato, tää on laitettu ruuvirkin. Mitäs toi viikseen, niin toi vitun kaveri, iso kaveri. Ai toi. Se on Rike eikä viikseen. Mut se on marinoitunut. Sillä on syvä marinaadi. Mihin me laitetaan tää? Laitetaan poika uuniin. Siis mihin? Grillitopomores. Grillitopomoresta. Mitäs nyt tänä tapahtuu? Nyt tapahtuu jäntovena. Se katoaa ylä. Onko? Mikä siellä on? Mitä siellä tapahtuu? Ja siellä on Prisu. Äijä on laittanut Prisu monta kertaa. Onko sulla koskaan Prisu jantunut takan päällä? Ei se oo takan päällä, ei oo. Ikinä. Ja vähän jännittää se. Mä luulen, että se on huomenna aika semmonen niinku syömiskelpoinen. Mie meikkaan, että se on jo tänään. No mutta ei, mutta otetaan huomisen. No otetaan huomisen. Otetaan huomisen. Kyllä se sunnuntaina on näin parempi. Olihan se foliossa. Eikö se on tuon laatikossa? Eikö? No mitäs sanoo tää Pemari Rike? Odotetaan. Ei, mutta siis se kysymys oli Rike, että onko se foliossa vai ei. Ja minä haluan alustaa tätä puhetta sen, että Topo on laittanut kaksinkertaisen folion, ja minä olen vielä laittanut itse yhdenkertaisen folion. Onko se foliossa? Se on folio-outsen. Siis folio-outsen, näin. Haluaisin sellainen nussia mua folio Rike. Mikä ei? Se tulee kaikki on sillä tavalla. Mitä vittu? Onko tää oikeesti, voiko tehdä tämmöstä videokuvaa? Foliomestari ei oo vetänyt perusteella. Voiko tehdä tämmöstä vittu videokuvaa? Nyt me lähdetään nukkaan. Se on ihan valmista peliä jo. Ei se mitään. Pari meni tossa. 6 tuntia. Ja siellä on se siellä. 6 tuntia. Joo, se oli semmonen setti. Topo sammu. Punkkaa. Raikki sammu. No. No, raikki sammu.
Täällä juhlat jatkuu. Raikkikin on herännyt. Ei oo totta. Miten Risketin kanssa kävi? Ihan vitumaaliin siis. Täydellinen. Onko? Tuosta kun päästään leikkaamaan, niin näet. Mikäs täällä on? Siinä on tommonen ananas. Siellä aloitat aamuja ananas hedelmällä. Kato. Ei oo totta. Originalastre. Joo. No kerro Riki MP nyt tästä eilisestä setistä. No. Siinä tuli vähän törp. Täällä on joku juonut rommiakin. Missä se sun rommi on? Tuolla. Puolet. Se joit yhden päivän setissä, niin toisen päivän pullostakin jo puolet. Aiheuttaako tää mitään toimenpiteitä? Pitääkö olla alkos? Hyvä toi. Pitääkö? Se ei oo vaihtoehto. Niin, siis pitää. Topolationilla oli sentään kans rommipullo mukaan. Joo, katsotaanko millä aikana. Miten se siinä on käynyt sitten? Salkusta. Oikein esille se. Ajattelin, että siellä jää puoli pulloa jäljellä. Niin. Joku oli yllyttänyt. Joo. Tämä on muuten tosi kylmiä täällä. Tosi hyvä. Oh. Tää. Joo. Oh. No oli kyllä hyvää rommia toi kolan kanssa. Molemmat ja aivas. Mikäs täällä on meininki? Nyt ei oo totta. Otettiin poika pöydälle ja katsotaan, onko nopein käsien pesu. Toi näyttää vähän Riken poski. Ilman partaa. On se, on se. On se. Onko varovainen pesu vai nopea? On ihan varovainen ja nopea. Molemmat. Ei mitään, vedetään suoraan poikki. Mitäs siellä? On se. On se. Tämä on edelleen vielä lämmin siis. Hmm. Mä... Ai jumalauta. Mulla nyt tästä saadaan ihan... Ihan semmoinen joku risketin tyyppinen. Joo, paksu, vähän paksuu siivua tuosta. Se oli Rikelle. Seuraava. Rikelle vielä vähän paksuu siivua. Ei sitä pidä painaa sitä vitun riskettiä. Mitä tää tekee? Juicy shit. Painamaan. Menin painamaan ja tihkuttamaan. Painoit ensin munassa ja sitten pöydällä. Joo, sitten tässä pöydällä vielä takapäin. Pakkaa se vielä. Onko paha? Ei oma hauta. Oh. Ihan hirveetä. Onko? On. Oh. Menikö maa? Aivan uskomattoman hyvä. Siitä nyt vaan ota kunnon niitti. Onko rohkea? Rohkana. Hakaksin käsin. Ensimmäinen kysymys. Onko muuten ihan helvetin hyvää? No niin. Oh. Mut kyllähän toi valmiiksi maustettu kasleri on parempaa. No on, siis on ehdottomasti. Mikäs tässä valmistuu? Tässä valmistuu edelleen erittäin hieno grillitopu. Tommonen kuubalainen rommikola. Aha. Puhutaan tämmöisestä hyvästä darkista. Mitä nämä on nämä, mitkä kelluu tuolla? On limekärki. Oh. On limekärki. Ja Raikko ottaa kuitenkin rommikolla. Mä otan tän ja sitten mie... Kato, mun pitää se lasi hakee tai pukkää. Onko vähän päällä leukavaata? No, topo päin. Kärkivuota. On se aika jämeränen. Onko? Oh. Siellä vaan lorahti äsken, niin huomaa, että se on aika jämerä. Mut toi... Ja siellä on, kato. Ja sinne. Ja siellä on paltikki. Siellä on uusi paltikki. Onko se nyt se kolmos paltikki? On kuitenkin. Kun lähti. 1,5 litraa rommia kahdelle päivälle. Niin se on. Semmonen aika basicki. Ja litra kolaa. Mut ei se. Ei se väärin. Jaa, jos puhutaan himosta välillä. Joo. Olisiko mitään himohommia? Himos. Himokselle hiilee. Joo, otetaan himohommia. Joo. On se kauniin näköinen syysilta. Ai niin, nyt on kevätilta. Ja täällä sitä ollaan ja katsotaan mikä on tilanne mykkyrämässä. Täällä on, nyt on suunnitelmat päällä. Mikäs on grillitopolla tunnelma? No on vähän semmonen ihmettely, että piti ottaa tästä pöydän alle Riken, mutta toi... Pöytä otti yli. Riudan alle pöke. Mutta meinaat sen mennä nyt itse pöydän alle? Ei, en. En minä en mene. Tää näkyy, tää on kaiken pitää. Tää on bossa.
Se on pizza siellä pöydän. Grillitapo joi pizzan pöydän alla. Grillitapo morjesta. Nyt rupeetaan ottaa. Nyt vasta ruvetaan ottaa. Tuota on märkyliä live. Mutta täällä on kuitenkin grillitoppa, niillä on kolme virvoketta auki ja jokaisessa on hyvä niitti. Eikö siis tää on seminiitti. Toisi niitä laseja. No sulla tossa on lähi ja toinen on tosiaan yksi tuolla pöydällä grillin, että tuota... Jos nyt siitä lähdetään liikkeelle, niin kai ne on periaatteessa vähän aikaa pärjää. Vai perse. Tää on kyllä... Butter ass. Butter ass. Se uppoo päähän toi sanka muuten ihan täysin. Ei se niinku reakko mihinkään. Hengittääks? Tulee sieltä kuumaa höyryä. Kello on grillitopo jo 10 illalla. Onko se jo illalla? Se on nyt illalla. Kato. No siihen se on. Grillitopo. Star Bright Sky. Eikä enää sitä lähtenyt vittu. Mitä Raikki? No siihen se tulee. Siihen se tulee. Varovainen tuleminen. Ja piaru päälle. Oli pieni. Ei oli. Mitään. Popniitti. Tää on kans niinku popniitti. Oh. Siis mun on pakko kustakaan. Se on miespuolinen kananmakaroni. Eli kukkopasta. Missä se on se pastilaatu? Se on se vito kaupana. Oh, 3 kilometriä. Älä katso tänne. Vijo Urtsa. Kato Raikki, kello on 10:30 ihan justiinsa ja kato mikä hämö on vielä. Se on vähän niinku kesävä. Oh. On se, rohkee. On kirkas. Mikä tähti tuolla on? Jos puhutaan tähdestä. Eiks toi on muuten, hei. Sä oot tullut nussi. Ei oo, toi on itseasiassa toi on muuten, hei. Toi on aikuisviihde tähti. Perseeseen nussi. Ja kato mikä puoliku. Mitä kakkaa tää muuten on? Se on. Siis toi on half moon, mut mitä kakkaa tää on, koska... Siis oikeesti, iltasin kun ollaan käyty tossa talvella nukkumaan, niin sehän paistaa tuolta suunnasta. Niinpä. Mitä se nyt aamullahan se on tuolla, jos se on nähtävissä? Hei, zoomataan kuuhun. Kuumataan zoom. Moon. Se on puolikuu. Se on nyt zoomi vähän heittää tossa härän pyllyä, mutta... Se on puolikuu. Ei siis se yhtyä, eikö silloin kun makee myrkky ja kaikki, mutta... Vitun pitkää on muuten kusaa. Nyt on grillitopolo muuten. Joo, nyt me ymmärrän, mikä siellä hoppas kesti. Muuten törkeä virtsa. Ei oo kaverilla virtsan karkailu, se tulee harkitusti ja pitkään. Ja loppu. Ei se loppu ollut. Se on muuten itse asiassa tulva huomenna täällä. Ilta on myöhäinen. Ei oo kovin myöhäinen. 23.30. Viimeksi kello oli 23.23. Nyt se on 23.32. On se kello. On se kello. Oi. Ja tuo oli paska. Ja tuosta. Siihen se on. Ranos. Oli muuten hyvä suola. Hyvä suola. Kärkisuola. Mutta täällä on Topon omaisuus. Ja siinä on Topon väliä. Missä on Topo? Me ei tiedetä muuta kuin Topost se, että missä Topo on tällä hetkellä. Mun tuoli. Siis... Perkele! Mulla ei mun loppu viipittys, mutta Topo on mestari. Topo on hienomestari. Topo tulee räntsille, vetää hyvät setit ja nukkuu. Ounaa mun tuoli saatana. Se tuoli. Mie en oo itse sammuun siihen tuoliin ikinä. Rike on monta kertaa, joten se on Riken tuoli. Miltä tuntuu, että sun tuoli on vähän niinku vierais? Mie tuntuu, että me olisin pelkkä housu. No miten siis se... Minut on niinku virtuaalisesti... Raiskattu perseeseen. No miten me päästään yli tästä tilanteesta? Otetaan nopea hoppa. Oi karmoja! Miten sutta? Pyydän perkele vittua käteen ja... Joo kyllä hauska, miten alkoi näyttää isommien kiljumaan. Perseeseen! Mihin syljeet siis mun päälle? Moi. Anteeksi, mut housun arvo nousi, meni sinne. Vähän meni. Mikäs kalja tää muuten on? Sitra peilee. Tää on oikeesti ihan hyvä kalja. Paskakalja. Onks tää sitra peilee vai shitra peilee? Tää on
tää on oikeesti niin kuin jos mie lähtisin luonnehtii tätä. Äijä länkyttää vaan juonut. No juoppa kaljasi saatana sauna palvikinkkua perseeseen. Moi. Toimii. Ja siitä lähtee. Onks se nyt? Ei se oo. Kärkisuola. Nyt on hidas. On menee. Ja puolet parralle. Ja meni kolmasosa parralle. Onko sitra? On. Mikä sulla on siinä menossa? Mulla on hoppavaisbeer. Miltä se maistuu? No, se selviää just kun mä vedän käteen. No sillä se varmaan ratkeaa. Ja sieltä lähti käsi. Karu peukalo muuten. Se just törkeä. Tyrvahtaa siihen. Jaa, tämä on kanankoipimainen. Chicken dick. Joo. Eli kananmela. Menän kala. Ja on se hyvä. Irvistys kertoo, että nyt on laatu bissa. Tommi, joudut paskempia, kun vetän tää. No oliko se sun suklaanappi? Ja nyt tän lähtee. No, grillitopot jäi. Grillitopo meni nukkumaan. Rommi ei mennyt nukkumaan. Aha. Mutta tämä rommi täältä Jämänin menee tonne pusikkoon vielä tänä iltaan. Eikä mene. Meneepäs. Ai niin sun kusessa vai? Mut eihän mennyt jät... Aika vaisu. Nyt oli vaisu. Aika vaisu. No, kehtääks olla kyllä? No juon nyt te. Nyt on kyllä... Olin vähän pettynyt tästä, koska me luulin, että sinne jäi vaan. Henkis pitimeksi sä voit juoda vähän. Joo. On se kola. No sinne meni. Mutta lattian arvi nousu tunnetusti. Nyt tää on paljon vahvempi kuin että jos mä olisin kaatan sen ihan täyteen. Niinpä. Miks tää on ummessa tää muuten reikä? No se aukeaa tää. En minä löytänyt sitä reikää, ei kun mä. No, se on siinä. Kokeillaan, että onks tää niin. Maistapa se tässä suorassa lähetyksessä. No on se kyllä vähän sellainen loppu. Mut otetaanko tähän loppuun semmonen arvostelu tai arvio? Loppuhiivainen paikka. Siis, imitoin yhtä suomalaiset kuuluisaa tubettajaa. No. Ei oo Hampi. Koska tää tubettaja ei oo hakenut minkään kaupunginjohtajaksi. Keravan kaupunginvaltuuston puheenjohtajaksi mua. Mut arvatkaa hyvät henkilöt, ketä mitäs yritän imitoida. No. Ensin otetaan tää ilme, tää otsa mahdollisimman ryppyy. Otetaan vielä enemmän. Tässä on tää N54 moottori. N54 mainittu torille. Ja se oli riike. Morjesta, kiitos. On painettu tässä setissä munakuumaksi monta kertaa. Raikki. No, raikki on tuolla liiterissä. Se on tuolla. Ja grillitopaija. No, mikäs siellä meni? Siellä oli mestari. Siellä oli mestari. Mutta tuota, mennään hakemaan sikari. Mites löytää jotain huonokäistä virvoketta. Jos, katsotaan. Otetaan tommonen varovainen katsomus. Paha haapo. Paavo ja grillitopon kengät. Missä on grillitopo? Ai, siellä on Adolf. Moi. On se Aatu. Pitäisikö sun mennä ylös? Mene ylös. Grillitopo. Joo, meillä Raijin kanssa on ilta käynnissä. Kello on 0.14. Ei siis paljon mitään. Ja tuosta. Se on grillitopo morjesta. No, joo, se meni ilta. 2.08 vilahti. Kai ei ollut kuin 2.14. Itse mä luulin ensin, että siellä vilahti 2.08. Ja Rike suoraan puhelimeen. Se on, meillä on tossa. Rouva. Tuossa on tyhjä tuoli. No, topo meni maaliin asti aikaisemmin kuin muut.
Topo on kuningasäijä. Kuningas ottaa, kuningas poistuu paikalle ja lähtee nojatuoliin. Mutta nyt on vaan se kysymys, mihin Sike nyt voi mennä? Mie menen nukkuu sohvalle, sänkyyn. Sohvalle vai sänkyyn? Siinä on pulma. Sinne menee. Katko kävelin. Tuplaherätys, se oli tuplaherätys. Täällä on rohkea tuoksu. Nyt on rohkea tuoksu kyllä. Kärki tuoksu. Sekin vielä. Riken ämpeet tästä fiiliksestä. Tosi hyvä. No Raikuli, miten se meni viikonloppu? Siinä on taas yksi viikonloppu mennyt. Siinähän se meni. Niin. Grillitapoki on jo lähtenyt menemään tosin Virtsalle ilmeisesti. Mutta siinä on muna. Vieläkö muna kuumenee tähän settiin kerran? Laita muna kuumaksi. Joo. Mites tää huone? Täällä on, on täällä törpötelty. Mutta ois se voinut olla pahemmankin näköinen. Mutta Rike, paljon meni rommia tähän settiin? Mulla 3 ja teillä 1,4. Ja sieltä ei, tulee tuore topo morjesta. Morjesta. Ei jäänyt. Se meni kaikki rommiin. Rohkee 5 rommia pulloon. Joo, siis siinä kävi nyt silleen, että niin, ihan karvaavaille 3 litraa rommia meni tässä kahdessa päivässä. Hei, mitä mieltä Topelius on sellaisesta setistä, että kun tässä on tää mulkku, niin laitetaanko se kerran vielä hulmuamaan? Laittaa ne pihvit siellä tulemaan, mitä tuolla on ne 3 pientä aamupalaa. Mun kamera missä? No siitä ei kyllä ole tietoa. Mitähän sä oot viimeksi kuvannut? Oi saakeli. Mitäs nyt tullu? No, tässä on grillitoppo special edition. Mitä nää muuten oli? Tony's Big One. Ah, niin se oli se. Chinese Big One. Porsaanliha pekona. Ja kato mikä siinä on. Bridju. Se on täydellinen piste. Joo. 6/5. Se on kyllä, se on mestari kun tekee. Niin. Harvemmin tulee huonoa. Niin. Milloin olet viimeksi tehnyt huonoa? Sohannuksena. Miten nyt pääsit käymään? Siinä kävi sama uni kuin eilen. Jostain syystä. Mutta eilen et pyörinyt nurmikon tasolla. Jos. Vitsi, se on kyllä toi raakakolakin toimii aika hyvä. Joo. Täytyy itsekin hakea muuten lasin maistuus. Totta kai sitä äsken voi ottaa samalla kun tuli. En mie muistanut. Niin se oli upea lähikuva korvasta. Niin jos puhutaan pienestä, sievästä. Mm. On se grillitopo äijä, täytyy sanoa. No. Eilen oli kova myökkä, me juon teidät pöydälle. No. Joo, join itteni pöydälle. miltä tuntui levätä Riken legendaarisessa nojatuolissa? Oli todella hyvä. Siis nyt siellä ymmärrät, että... tekstiäkin automaattisesti. Nyt siellä ymmärrät sen, että miksi siinä miekin nukuu vaan. Siinä on semmoinen vaikutus. Atmosfääri. Ja eikö siitä huomannut myös, että Rikekin on joskus siinä nukkunut? Joo. Se on mun perseeseen muotoiltu. Kyllä. Tai siis... Sun perseeseen muotoiltu. Rapula ei tullut kyllä näillä tuotteilla, mutta lähteekö se näillä tuotteilla kaikki? Lähtee. Jämpöä. On kyllä hyvä. Pitäis yrittää lähteä. On se mestarin annos. Ja tuosta. Ja poita. Poita. Mut ei paita. Grillitopu paita. Joo. Grillitopu. Ja siitä. On se äijä. Ei tarvi mitään haarukkaa eikä veitsiä. Mestari työntää lautasen kanssa suun. Ja käärii rullan tosta lautasesta ja nialaseen koko. No siinä saatana. Ja sit ihmettelee huomioon tulee haarukka perseestä kun se jää sinne väliin. Mut ei haittaa mitään. On se. Niin sinne vaan kaikki setit aikanaan loppui. Rike, oot se Rike ihan lopussa? No en itse. Mulla on ihan hyvä. Mikäs on mestarin näkemys? Tää on kyllä vituttaa lähteä. Mut... Haluut se muuttaa meille asumaan? Voisin mä on se, on se topo äijä kyllä. Miten se nyt kun ollaan tässä pisteessä, että on sunnuntai nyt tullut ja tää on tässä, niin... Miten meni nyt viikonloppu sitten? Oli kiva. Täydellisen kivaa.
Aikaisesti joskus tulla uudestaankin. Jos saa tulla, niin. Totta kai. Perkele. Oho, siellä lähdetään. Laitetaan lakkilamppuukin. Hienoa, kiitos Topo, kun kävi kylässä, kiitos. Vaikka ymmärrän toki, että harvat kylä. Niin, se on. Se oli siinä, grillitapo morjesta. Laitetaan oikein kunnolla. Se on grillitapo morjesta. On se. On se äijä. Moro. Kiitos, moro. Moro.